Moi, mä oon Leo. Mun tube-kanavan nimi on Maasiesikalive. Mut mä kuvaan tätä videoa trampalla. Niin kuin näette, täällä on trampoliini. Pistin vähän liian isolla. Noin. Kuitenkin mä kuvaan tätä videoa trampalla. Tää on ihan sikakivaa tulossa. Eka kokee. Siis no, nyt on vähän huono kuvalaatu, kun mä käsillä kuvaan tän, mut ei anneta se hoitota. Venatkaa hetki. Kokeilen. Yksi tästä hyvin. Noin. Moi. Eka vähän suuttailen. Ui vittu. Ehkä mä kuvaan mieluummin kädessä. Tänne. Isko. Näin hyvä teidän mielestä. No. Pistä tohon. Moi. Venää mä käyn kattoo. Ottakaa ihan pikku hetki. Tää on nyt alkuun vähän höseltämistä, koska niin kuin ehkä tiedätte, tää on mun eka video. Tämmönen vähän pidempi. Tää on mun eka video kokonaan. Jotkut teistä katsoo ehkä mua, tai siis Lexa Prota tai Lexaa. Niin te ehkä mietitte, mä näytän ihan samalta kuin Lexa Pro. Mä oon se sama äijä, mutta nyt mä vaan kuvaan niinku Padasjoella, koska mä kuvaan Lexa Prota Lahdessa ja Maasiesikalive Padasjoella. Niin, koska mä asun sillä Padasjoella, tai siis mun iskä asuu, niin sen takia. Ja mä asun silleen enemmän iskällä. Ihan sama. Ymmärsitte varmaan. Äiti ja iskä on nähnyt. Oliko se vähän hellä? No. Jei. Ja hei. Tässä on toinen tolppa, tämä. Eli siis toi. Ja toi on toinen tolppa, tämä. Eli siis tässä on aika hyvä maali. Oho, jos mietitte, että mikä toi oli, se oli mun pierä. Ihan hyvä veto. Oi juma. Hoi, hoi. Hoi, siitä, voi jumala. Jotkut voi siellä miettiä siellä ruudun takana, että tää tubettaja on ihan huono. Mulla ei oo sitä kameraa, tai on mulla kamera, mut ei semmoista pide. Semmoista niinku, missä mä voisin pitää sitä. Mut mitä mun pitäis nyt tehdä muuta, kun mä potkisin vaan palloa. Mietitäs. Hei. Mä ehkä taidan tietää, missä mä saan näytettyä tätä paremmin. Dium, dium, dium. No niin. Meikäläinen lähtee nyt sinne. Jotain. Joo, mennään tänne. Ottakaa hetki. Tää nyt, oi vitsi, mun sukat kastu. Vaan käydään nopea täällä.
Tässä on meidän pihaa, näkyy vähän. Asutaan tälleen vähän metsäreunalla. Käy hakea pahemmat kengät, koska mulla on nää. Ja mä haluaisin ihan näille potkia. Siinä on mun pyörä. Eikö se ole ihan hieno? Siis tämä. Ei tämä pikkumopo. Se on mun pikkuveli. Tää on hyvä tää liukupatja. Suosittelen talvella. Hyvä maali. Mun Iidan auto. Eli mun puoläiti. Ja mun iskän auto. Nähdään nyt ne pahemmat kengät. Hei hei. Mä otan vaan kengät tästä. Mä otan paremmat kengät. Joo, älkää miettikö mitä tuossa äsken tapahtui. Mä vaan hain kengät. Mä zoomasin sitä noin isolla. En tiedä, mutta siinä taas mun hieno pyörä. Mä zoomaan tän tuohon. Tää on aika hyvä. On hyvä tuote. Kannattaa seurata muuten sitä äijää, kuka sanoo on hyvä tuote. Koska se on ihan sika hyvä tubettaja ja satuset. Ja tietty Lexa Pro ja Masisikalive. Voin sanoa, kannattaa. No, nyt mä zoomaan tän aika isolle. Vähän painatkaa. Onks tässä hyvä? Voi jumala. Näkyykö se keino nyt? Haittaako? Jos. Tai no. Sanokaa, että onko tää hyvä vai huono. Siis ei nyt vaan kommenteissa, jos mä pistän ne päälle, jos mä muistan pistän. Nyt mä potkin pallon. Voi vitsi. Kun takaisin. Unohdin pallon, joten ei kun hakemaan sitä. Hieno pyörä, boom, boom, boom. Siinä on vähän puita. Roskikset. Täällä on meidän naapurin mummon auto. Tossa. No, tää on tämmönen ilmapallo, mutta ihan sama. Otan sen käsiin. Taas puita. Hyvä. Ja pyörä. Joo. Nyt mennään oikeasti videon pariin. Ja tuolla on se metsä. Hieno palli. Siis pallo. Miksi mä sanon pallia palloksi? Noniin. Pistäkää sitten kommenttiin, että onko tää nyt sit hyvä? Saatana. Hyvä vai huono? No, niin kun vänätkääpäs hetki. Hetki pieni. Zoomaan tänne tolleen. Niin. Tässä on tolppa. Tässä on toinen tolppa. Ja ylärinä. Mä vetelen siihen nyt. Ei vitsi. Pistän tän tohon kakkoselle. Näin. Näin. Siitä on suoraan. Oi. Kokeillaan.
kameraan. Au. Nyt maaliin sitten. Älkää miettikää, että mitä nämä mun vedot. Ui, paljon lohet. Ja yksi juttu. Jos mä muistan, pistän ne kommentit päälle, niin pistäkää, että millaisia videoita te haluaisitte. Oikeesti. Mä haluan tietää, että millaisista videoista te tykkäätte. Joten muistakaa tilata tää kanava, myös Lexa Pro on hyvä tuotekanava. Sitten Satusetä ja tietty Masisika-live. Ja Esko-livekin tietty pitää lisää. Se on hyvä tubettaja. Mutta, no niin mä vetelen nyt vielä hetken. No nyt oli aika hyvä. Noin. Katsotaan, jos mä osaisin chippa. Hei, trickshotti haaste. Mä koitan osua tai vetää sen pallon tuonne tommoseen minikeinuun. Lähdetään koittaa. Vitsi, se oli hyvä. Nää. Bro. Ja muuten, huomenna, jos mä teen videon, niin miksi mun piti sanoa mä, niin ehkä yksi mun kaveri tulee huomenna myös video, jos me tehdään video, tai siis jos Masisika tekee sen. Katsotaan. Nyt sentään. Mutta nyt oikeasti kokeillaan tehdä se trickshotti valmiiksi. Sitten mä lopetan tän videon. Wow. Ja muuten, jos te asutte Asikkalassa tai Vääksyssä ja olette jalkapallohulluja, niin kannattaa mennä FC Asikkalaan pelaa, koska mäkin pelaan siellä. Näittekö miten lähellä? Ja mä mainostan vielä FC Asikkalaa vähän lisää. Eli
kun te kirjoitatte hakuun fcasikkala.fi tai jotain semmoista ja menette fcassikkalan verkkosivuille, sieltä te voitte ilmoittaa ittenne sinne. Se maksaa 100 kaudelta. Ei paha vai mitä? Mut ekalle videolle 20 tykkäystä. No hei, tää on mun eka video, jotkut nauhaa siellä mulle. Mua ei kiinnosta. Näette miten lähellä se oli tossa äsken. Ja niin. Pitäisikö? Ei mitään. Ihan sama. Nyt jatkuu. Wow. Nyt bleedee. Jos tää menee, niin 1 tilaaja tämän videon aikana. Hehe. Mä en tiedä mitä mä toisaalta tarkoitin, mutta tälle videolle siis 30 tykkäystä. Sitä mä tarkoitin. Joten nyt kokeillaan. Tykkäs. Nyt, come on. Näittekö? Noniin. Nyt! Ja ei. Joku Mr. Beast olisi vetänyt ton tyyli ykkösellä. Jonkun yläriman kautta tyyliin. 1 veto. Siis mä lopetan tän videon oikeesti. Mä en jaksa enää tätä. Ja eihän se mene, mut se on nyt mun osalta moro!